Jaa, elokuulta mennään ja onko 20. päivä jo. Tässä on portti, olemme sukeltamassa menneisyyteen, eli Ritoniemi. Ja tuo termi viittaa tietysti menneisyyteen, eli 60-70-lukuun varmaankin, milloin täällä on ollut tuota. Jaha, linnustuskausi on alkanut. Milloin täällä on ollut lomakylä? Nyt mennään katsomaan, mitä täällä on jäljellä. Helle keli 26 astetta, niin mikäs tässä suunnataan vilvoittavien vesien äärelle. Joo, ehkä tästä pikkuhiljaa alkaa selvitä, miksi tätä kutsutaan Savon Rivieraksi. Täällä on hulppeet maisemat ja mahtava hiekkaranta. Nyt tuulen suuntaan näkee semmonen, että ranta on tyyni. Okei, ja tänne tietysti, kun ei ole vakiasutusta, niin tänne dumpataan sitten kaikenlaista. Päärakennus oli tässä jossakin, eikö se ole? Siinä oli ravintola ja siellä on syöty pizzaakin joskus aikaa sitten. Tenniskentälläkin näyttää olevan aika hiljasta. Ei täällä ole matseja ollut vähän aikaa. Kaikkea historiaa mä tästä nyt en tiedä, mutta täällä oli Blue White Resorts jonkin aikaa. Tämmönen yritys, mutta eipä tää ainakaan paikka niiden aikana kohentunut. Että miksi Savon Riviera? Se selvinnee tästä kohta. Mä otan itseä myöten kuvan tosta. Tai videon siis. Kiikku. Mikähän tuo oli? Tässä on ollut saunarakennus. En tiedä missä käytössä nykyisin. Viimeksi kun kävin, niin tämähän oli rikottu. Ja siltähän se piru vie näyttää nytkin. Lasinsirut kilisee. Vähän surullista. On mykää tuossa vaiennut. Jes, sinänsä sääli, koska tosiaan tää paikka on aivan mahtava. Tänne on Kuopiosta vesiteitse ehkä joku 10 kilsaa arvioisin. Ja sitten autolla pääsee tietysti Vehmersalmen sillan kautta taikka Puutossalmen lossin kautta. No niin, pystytämme leirin. No niin, ja sehän virkisti. Eikö ollut aika pirtsakkaa vettä? Komentaa aika ihanaa. Jaa. Nyt ruvetaankin sitten nauttimaan kahvia ja mansikoita. Reppi! Pitääkö Sönni kautta reppariin selkää, koska se oli kuvaa. Vähän katsomaan. Tomassa, miltä tuo veneranta näyttää. Joo, täällä ei tietysti minkäänlaista jätteen huoltoa, että ihmisten pitäisi viedä omat kamaansa pois, mutta eihän se näin toteudu. Nyt taitaan tulla Ritoniemen kapeimmalle kohdalle.
tässä useasti aiempina vuosina oli sitten tuo juhannuskokko. Nyt tässä näkee kyllä, että vesi on tosi matalalla. Että ei nuo kivikot ole aiemmin ollut näkyvissä. Tässä on tää satamarakennuksen pohja. Uskaltaako tänne laiturille mennä? Vieläkö se kantaa ihmistä? No, kamera on ainakin veden pitävä. Miehestä en tiedä. Ei mennä ihan reunalle. Kyllähän täällä niinku rappiotila on vallalla. Mitäs tästä on romahtanut? Tarttis jotain tehdä niinku vanha kansa sanoo. Hylätylle paikalle on tyypillistä varmaan tämä pusikoituminen, eli pientä puun taimea puskee sieltä täältä. Näyttäisi olevan enimmäkseen mäntyjä, mutta koivuja toki myös. Täältä pusikon keskeltä pilkistää vielä yksi pystyssä oleva rakennus. Täällä on ollut suihku, WC, roskasäiliöpursua. Ovet on lukossa. Jopa sinne ei siis mennä. En lähde koittamaan. Tämähän on jopa ehjä tää rakennus. Mitenköhän se on? Mitenköhän se on säilynyt vandalismilta? Alright, no ei se ihan kyllä kokonaan ollut säily. Täällä alkaakin löytyä. Onko tässä vaan lahos? Ajan hammas on syön. Mitäs tässä on? Jonkin sortin häkkirakennelma, mutta kysymys herää, että mitä tarkoitusta varten. Kurkista taas nyt vielä tonne kotaan. Jaa, tämähän saattaa olla jopa toimintakunnossa. Täällä on ihan hyvä tuoksu. Olettaisin, että tätä käytetäänkin. Ainakaan tätä ei ole vandalisoitu sillä lailla kuin kaikkea muuta täällä. Tässä on mökin perustukset. Sähköjohdot. Vesi. Täällä on ollut juotseva vesi. Tai ainakin poisvienti. Sitä en tiedä. Betoni on kestänyt aikaa, mutta eipä tässä paljon muuta ollutkaan jäljellä. On syöty ja täältä veneet alkaa lähteä. Ilta on edennyt. Olemme... Aurinko hellii vieläkin. Aurinko hellii, ei täällä kylmä. Että olemme nyt nauttineet Ritoniemen rivierasta, joka on saanut rappeutua tässä vuosikymmenet. Aika näyttää sitten, että mitä... Mitähän tästä tulee? Mitähän tästä tulee?